Näettekö te? Ei tarvii väistellä tolla. Kiitoksia kuitenkin. Tuohon hirmu helposti linssi eteen ja sitten tää on niin kevyt, että tää tärisee. Mut mä en tiedä, huomasit, mä laitoin Prahasta pari videoa, tai yhden pelin videoina Facebookiin. Tällä kameralla kuvattu, tää kuvaa HD-kamaa. Ihan riittävän hyvää kamaa noin, niin kun sieltä pääsee peliä analysoimaan. Niin... ei me nyt analysoida oikeesti, mutta pääsee katsomaan YouTubesta pelejä, kun vähän ottaa olutta kotona. Oi. No se ei siinä kehity, jos kaikki tulee vaan helpolla ja hyvin. Oo. Hei, sä oot... Siis voin ottaa ne avaimet. Ja sitten on se Ruotsin leiri, minnekä me jo ilmoittauttiin Eijan kanssa sinne. Nyt oli vähän kameramieheltä huonoa toimintaa äskeisessä. Saat vihreä kortti. Kolmelle taas vihreä jostain reppiin. Ja se oli maali heti. Saadaan vielä heitto. Paljon aikaa. 0 minuuttia. Saatte vielä hyökkäyksen. Mitä sit on? Et on jättänyt... Tai on jättänyt kuvaamatta mulla setti. Heittoa! Heitä jo!
Jaha, sitä meni aika paljon näköjään pieleen jossain vasta kamera on jättänyt kuvaa. No niin Antti, mitäs meillä on? Aihossa. Teidän pitää etsiä joku sopiva levyseppä hitsaaja, joka tekee sillä... Joo. Kuva, video mitä mä laitoin Prahasta, niin se oli täällä luurilla kuvattu. Joo. Olen kyllä ollut tyytyväinen tähän puhelimen vaihtoon. Että niin... Se on se sama mikä sulla on? Ei. Note 3. Niin sulla ei 2. 1. Oi. Kato mikä siellä on 4 lyhtä. Ja sitten heittää yli. Jaa siellä. Maali! Meidän joukkueessa ne tykkää sitä nimestä. Mikä on päässyt? Se isoin Revengen paatti. Revengen Nitro Fat Boy. Se on ilmeisesti, mitä me nyt katsottiin niitä mitä on tullut meille, niin se on ilmeisesti Revengen Nitro, johon on tehty korkeammat laidat. Mut siis se on nopea, se tottelee hyvin. Jonnella se on optimaalisessa syväyksessäkin. Vähän se tuntuu, että se vähän keula kyllä. Ei, se on optimaalinen syväys. Niin olikin joo. Tästä keulapuskerin nostais pari senttiä, että se rupes puskea sitä niinku vettä alas. Niin teet se, kato, mikään ei estä tekemästä siihen isompaa puskuria. Kato, meillä on sitä foamin levyä oikein. Mä en tiedä tuliko se nyt mukaan, se piti tulla mukaan. Niin No se tuli jo aamulla aika hätäiseen tehtyä. Joo, mutta jos pistää siihen kato paljon paksumman levy, isomman levyn sitä ja muotoilee siihen oikein kunnon keulan sille. Se rupee painaa sitä vettä alas. Kyllä se vähän saa plaaniin kyllä. Se nousee. Lauri näyttää vähän närää, mutta mä en käy tekemään treeniä. Aina noin päälle. Ainakin se on alkanut pelata. Niin. Ei ehkä ihan hyvä. Se on Suomessa parasta. Se oli aina. Oo, nyt meni melkein estämisessä. Ei ihan kyllä. Ei se ollut estäminen, se oli vaan lähellä. Siinä pitää olla se, jos ei joukkue hahmota sitä, niin kyllä. Mikä tää on tää taktiikka? Nyt on niin löysä puolella. Ei
Turnauksen yllätysvoittajaksi nousee kajak tällä menolla. Tosi itse asiassa sitä me puhuttiinkin sunnuntai-treeneissä, saattaa olla edessä. Oho! Ne ottavat. Oi, sori. Jos ei torju, no ei sitten torju. Mevä! Siitä, että miten hyvin voi katsoa sen ajoituksen tuolla maalin alla, että milloinka maalivahti on maalivahti ja milloinka se on palloa pelaava pelaaja. Se oli nyt kun pääsi ihan syliin. Joo. Mä laitoin jo Prahan videoita. Joo, yllättävän nopeasti menee sinne. Mieluummin pitää kokeilla Vimeoa jossain vaiheessa, mutta viimeksi kun laitoin Vimeoon, niin se meni vuorokausi ennen kuin se video julkaistiin siellä. Ja kun ne haluaa, että sä ostat sen maksullisen version, niin ne istuu vuorokauden siinä sen videon päällä. Niin YouTuben laatu on ihan vastaavaa ja se on tunnetumpi, ihmisillä on parempi hakutoiminto. Mä en oikein tiedä mitä se Vimeo hakee sille. Oho. Ois nyt voinut tuomari antaa Teemulle 5 sekunnista tossa. Oho. Riikka, ketä vastaan teillä on peli? Joo. 2 pelaa, 2 puolustajaa. Ne sai pallon. Ei sai. Sai. Ne 2 puolustajaa sai pallon, se vaan menetettiin heti. Oi! Nyt niin, tää on siis... Meloppasi! No ei sitten. Ne ei oppi mitään. Sitten ne vois ottaa miestoa